Entisaikojen kulkupeli. Muistaakseni tuosta kuvasta puuttuu auton merkki. En minäkään tunnista tuota. Sukulaiset aloitti liikennöimisen Uudellamaalla tämän tapaisilla pikkusilla autoilla. Siitä on kauan. Hän osallistui myös merkittävällä tavalla eduskuntatalon rakentamiseen. Oli kuorma-autolle kuskas tavaraa sinne. Sukumme siis osallistui siihen. Asioilla on kaikennäköisiä puolia. Tuo näkyy kello ihan hyvin, mutta mehän ollaan jo nyt 10 minuuttia myöhässä. Ei, kyllä nämä sanoo milloin aloitetaan. Yritetään pitää. Mä voin sammuttaa. Vähän näkisi tuota tekstiä tuosta. En tiedä, miten Te menette vähän varjoon, mutta... Joo, ei ole tarkoitus, että niitä lukee. Kyllä ne on ihan vaan valokuvia. Okei, no sitten. Kannattaa hankkia kirja ja lukea sieltä joka sana. Ei tarvitse olla samaa mieltä, mutta kannattaa lukea. Sanon jo tässä vaiheessa, ennen lähetyksen alkua. Kiitoksia kauniista sanoista. Joo, mun puolestani voit tarvittaa. Aloitetaanpa sitten, kun vehkeet on saatu kaikki kohdalleen ja väkeä istuu tässä salissa. Tervetuloa jatkamaan tätä aamupäivää. Täytyy sanoa, että kyllä kulttuuri on mainio asia. Muutamin elein, muutamin vuorosanoin luovan taiteilijan otteen avulla meille hahmoteltiin 30-luvun, no ehkä 30-luvun henkistä maisemaa, joka liittyy siihen aikaan ja joka liittyy tähän aikaan. Kyllä tämä kieltämättä nykyinen maailmantilanne pikkusen vetää niin kuin totiseksi monella tavalla. Monet asiat ehkä toistuvat, vertailukohtia on. Filosofian tohtori Maija Hakasen kirja, Kun Pakila oli punainen, on tänään meillä tässä alkajaiskäsittelyssä. Muutamat ovat ehkä lukeneet sen, mutta tosiaan suosittelen, että siihen kannattaa paneutua. Kaikki me helsinkiläiset ainakin tiedämme pääpiirteet nykypäivän Pakilasta. Katselin vähän vanhoja tilastoja muutaman vuoden takaa. Runsaat 3500 asukasta näkyy olevan siellä. Maija ja Yrjö ehkä korjaavat, jos tietävät tarkempia tilastoja. Lähes 40% tästä joukosta näinä aikoina on 40-64-vuotiaita. Pientalojen määrä on suuri. Omakotitaloja on paljon, noin 90%. Sotavuosien jälkeen se kaavoitettiin tällaiseksi ennen kaikkea omakotitalojen alueiksi. Mutta kun pintaa vähän raapaistaan, löytyy historiallisia kerrostumia, ja niitähän Maija jo kertoo edellisessä kirjassaan vuosien 17 ja 18 dramaattisista vaiheista. Ja olen ymmärtänyt, että tämä, kun Pakila oli punainen, joka alkaa suunnilleen vuodesta 19, niin on tietyllä tavalla välitöntä jatkoa tähän edelliseen kirjaan. Onko näin? Näin on. Ja tosiaan se koko kirjan ajatus syntyy siitä, että kun olin saanut valmiiksi tämän Pakinkylän punakaartia käsittelevän kirjan, niin minua alkoi ihan oikeasti kiinnostaa, että no mitä siellä sitten tapahtui vuoden 18 jälkeen. Ja sitä kun ryhdyin selvittämään, niin sitten yllättäen syntyi sitten kirja sekä 20- että 30-luvusta Pakilassa. Että tosiaan se oli niin kuin jatkoa sille edelliselle kirjalle. Ja itse asiassa se edellinen kirja taas oli jatkoa kirjalle Salamasta se kaikki alkoi, joka on Pakinkylän työväentalon 100-vuotishistoriikki. Eli siis itse asiassa minulle henkilökohtaisesti koko tämän kirjasarjan se punainen lanka on Pakilan työväentalo, joka on siellä edelleen
Lepolantie, osoitteessa Lepolantie 19 ja se on edelleen Pakilan työväentalo. Ja se on Helsingin toiseksi vanhin työväentalo heti tuon Siltasaaren graniittilinnan jälkeen. Ja siellä toimii nykyään, kulttuurista puhutaan, niin se on nukketeatteritalo, mutta myöskin työväentalo, että siellä on myöskin työväenjärjestöjen tilaisuuksia ja kokouksia ja muuta. Että se on mun mielestä hienoa, että se on säilynyt. Ja sä olet ansiokkaasti kerännyt tuossa niin tietoa tämän päivän Pakilasta, eli niin tavallaan tämän kirjan nimihän jo kertoo sen, että kun Pakila oli punainen. Eli Pakila oli todella erittäin punainen. Se oli siis työväen asuinalue ja sitähän se ei ole tällä hetkellä enää suinkaan, vaan Pakila on Helsingin kaikista sanotaan kokoomuslaisimpia kaupunginosia. Se on niin kuin muuttunut luonteeltaan täysin. Ja se on muuttunut myöskin siinä mielessä, että se Pakilan työväentalo on niitä harvoja rakennuksia, joka on säilynyt tältä ajalta, mistä mä kirjoitan, eli 20- ja 30-luvulta. Eli tosiaan se on siis koko rakennuskanta, se vanha rakennuskanta lähes kokonaan on pantu matalaksi ja sitten rakennettu uusia paritaloja ja rivitaloja ja omakotitalojakin, että se on niin todella muuttunut. Ja ainoa mikä sillä oikeastaan on jäänyt tosiaan tästä ajasta on ne kadut. Eli se fyysinen rakenne katujen mielessä ja sitten työväentalo ja sitten vanha elannon rakennus ja joitain muita rakennuksia, mutta iso muutos on tapahtunut Pakilassa. Tosiaan kun katselin noita muutaman vuoden takaisia kunnallisvaalien äänestystuloksia, niin kokoomus siellä tosiaan on vetänyt kotiin noin 45% äänistä. Vihreät näkyy olevan toisena noin lähes 20%. Ehkä tässä viime vaaleissa on tapahtunut pientä heilahdusta. Sosiaalidemokraatit liukin naukin yli 10, perussuomalaiset noin 5, vasemmistoliitto noin 5, RKP noin 5, muut yhteensä lähes 10%. Se maisema on todellakin muuttunut. Tietenkin jos ajatellaan sitä vanhaa Helsingin maalaiskuntaa, jonka tuon alueen noita vaalitilastoja en ole nähnyt enkä muistanut, mutta ajatellaan vaikka vuotta 19, kun on pidetty niitä kunnallisvaaleja, niin ruotsalainen kansanpuolue on ollut koko Helsingin maalaiskunnassa ehdottomassa ylivalta-asemassa. Ajatelkaa 57% äänistä. Sosiaalidemokraateilla noin 31, suomalaisilla porvareilla noin 12. Siitä se lähti tasaantumaan sitten ja RKP menetti enemmistönsä, olisiko 20-luvun lopulla. Tämmöinen muistikuva mulla on. Mutta tosiaan maailma on muuttunut, selityksiä monennäköisiä löytyy muutokseen ja Maija kertoo tarkemmin kirjan tarkoituksesta, rakenteesta. Joo, mutta sopiks mä ensin vielä tuohon kunnallisvaalikysymykseen. Joo. Kommentoin noita sun tämän hetken tietoja. Muutaman vuoden takaisin. Joo. Ja todellakin itse asiassa mä jouduin tekemään yllättävän suuren työn siinä, että mä keräsin sieltä nykyisestä Vantaan kaupungin arkistosta, eli siis Pakin kylähän oli silloin osa Helsingin maalaiskuntaa, jo vasta vuonna 1946 se liitettiin Helsinkiin. Niin aika suuren työn jouduin tekemään, kun halusin kerätä nimenomaan Pakinkylän äänestysalueen tiedot. Ja niin kuin mainitsit, niin Helsingin maalaiskunta oli erittäin ruotsinkielinen ja erittäin porvarillinen. Eli siis yhdessä nämä ruotsinkieliset porvarit ja sitten suomenkieliset porvarit pikkuhiljaa, niin ne on erittäin suuri osuus tuosta äänimäärästä, mutta Pakinkylä oli punainen, suomenkielinen ja todellakin siis vuonna 19 SDP sai Pakinkylä 70% äänistä ja sitten seuraava vuonna jo 80%. Ja sitten kun tuli tämä jakautuminen kahteen työväenpuolueeseen, niin ne yhdessä saivat Pakinkylässä todellakin niin kuin aivan siis uskomattoman äänisaaliin.
Et siinä mielessä se oli kyllä poikkeuksellinen alue täällä koko pitäjässä. Ja säilytti tämän kaikista punaisimman alueen niin kuin tilanteen tuohon ihan 20-luvun lopulla asti, jolloin sitten pikkuhiljaa Tapanin kylä muistaakseni meni sitten ohi. Mutta se siitä. Ja se kunnallisvaali muuten asia oli erittäin mielenkiintoinen ihan tämän työväenliikkeenkin kannalta, että tässä mä aika pitkälle, mutta monessa mielessä pystyn tuomaan sosiaalidemokraattisen kunnallisjärjestön niin kuin, pöytäkirjoista tätä niin kuin työväenliikkeen tilannetta Helsingin maalaiskunnassa, että se oli kyllä mun mielestä aika mielenkiintoinen. Mutta nyt jos palaan tähän sun kysymykseen, eli tästä kirjan rakenteesta, niin mä aloitan siitä tilanteesta heti sen vuoden 18 jälkeen. Ja tämän ensimmäisen luvun otsikko on Puutetta, punaleskeä ja punaorpoja. Eli se tilanne oli todella niin kuin erittäin niin kuin vaikea heti silloin vuoden 80 aikana ja heti sen jälkeen. No sitten tämän sosiaalisen tilanteen jälkeen mä tarkastelen tätä järjestöllistä työväenliikkeen järjestöllistä tilannetta. Eli tämä Pakinkylän työväenyritys Salama, niin se todellakin erosi SDP:stä ja liittyi sitten tähän SDP:n niin kuin vasemmisto-oppositioon perustamaan sosialistiseen työväenpuolueeseen. Ja no siinä se tie siellä oli aika kivinen. Eli 3. luvun nimi on Kivinen tie sosialistisesta työväenpuolueesta, koska valtaa pitävät eivät kovinkaan paljon pitäneet siitä puolueesta. Sitten mä käyn läpi tätä vaalikysymystä, mutta sitten mä myöskin, mun koko tässä kirjassani on ollut semmoinen tavoite, että mä saisin niin kuin mahdollisimman hyvin aikalaisten, sen Pakinkylän asukkaiden oman äänen kuuluviin. Ja se nyt näkyy tietysti myöskin tässä luvussa, joka käsittelee Pakinkylän arkea ja juhlaa. Että ei se ollut pelkästään sitä järjestöelämää eikä se ollut pelkästään edes sitä surkeutta ja kurjuutta. Eli 20-luvullahan elämä alkoi kyllä aika nopeastikin olla aika valoisaa ja puhutaan iloisesta 20-luvusta ja aika iloista se oli siellä Pakinkylässäkin. Eli Pakinkylän työväentalolla oli tanssit yleensä kolmena iltana viikossa. Ja bussikuljetus oli järjestetty Helsingistä ja kun aina näistä tansseista ilmoitettiin lehdissä, niin siinä todettiin, että bussikuljetus Helsingin rautatietorilta ja paluukuljetus kello 04. Eli kyllä sitä osattiin niin kuin juhlia siihenkin aikaan. No sitten palataan taas tähän järjestöllisen elämään siitä kuinka nuori uusi sukupolvi, eli nuoret todellakin otti vastuuta tästä työväenliikkeestä Pakinkylässä. Eli mä tuossa oikeastaan koko kirjan, niin kun sitten, mä hyppään yllättäen nyt tässä kirjan viimeiseen lukuun, joka on nimeltään Pakinkylän punaiset kohortit. Eli mä yritän niin kun, tavallaan koota yhteen niitä sukupolvia ja sukupolvikokemuksia, mitä Pakinkylässä oli 20- ja 30-luvulla. Eli jos heti silloin 20-luvun alussa oli nämä punikit, ne jotka olivat itse olleet mukana tässä työväen vallankumouksessa ja Pakinkylän punakaartista, niin heillä oli tämmöinen selkeä niin kuin, sukupolvikokemus tästä kaikesta. Ja he niin kuin silloin 20-luvun alussa käynnisti uudestaan tämän työväenliikkeen toiminnan täällä Pakinkylässä. Mutta sitten jo 20-luvun puolivälissä astui ikään kuin uusi sukupolvi, jota mä kutsun punaorvoiksi. Että he ei ollut kaikki orpoja, mutta se itse asiassa se sukupolven, no en mä nyt kaiva niitä ihan tarkkoja numeroita, mutta siis sanotaan niistä keskeisistä toimijoista, jotka 20-luvun loppupuolella pyöritti työväenliikettä Pakinkylässä. Niin heillä melkein kaikilla oli perheessä joku, joka oli ollut mukana punakaartissa. Useiden henkilöiden isät tai veljet olivat kuolleet vankileirillä tai taisteluissa.
Että se oli niin kuin he ja naapurit, että se oli semmoinen niin kuin yleinen kokemus heillä, että vaikka he itse olleet osallistuneet tähän vallankumoukseen, niin heillä oli kuitenkin omakohtaista kokemusta siitä, mitä se perheissä tarkoitti. Sukupolvikokemus. Sukupolvikokemus. Ja sukukokemus myöskin. No myöskin, joo, hyvä huomio. Ja sitten kolmas tämä punainen kohortti oli sitten, mä käytän semmoista sanontaa kuin kansanrintamalaiset. Eli se on sitten 30-luvun uusi sukupolvi, joka sitten tuli näiden aikaisempien niin kuin, tavallaan niin kuin lisäksi tähän työväenliikkeen toimintaan. No mutta joka tapauksessa tässä sen viimeisen luvun ja näiden aluksi mainitsemieni lukujen välissä niin käsitellään sitä mitä se 30-luku sitten tarkoitti Pakinkylässä. Et me tuli kommunistilait, kaikki työväenjärjestöt Pakinkylässä lakkautettiin oikeuden päätöksellä. Se oli siis, ja tuli oikeudenkäynnit ja vankilatuomiot ja turvasäilöt ja niin edelleen. Mutta myöskin se työväenliike toimi siellä koko ajan. Osittain niin kuin ihan laillisissa järjestöissä, eli vuonna 1930 Pakinkylään perustettiin sosiaalidemokraattinen paikallisosasto, kun se STP:n perinnettä kantava vasemmistolainen työväenliikkeen vasenta siipeä edustanut työväenyhdistys oli lakkautettu. Niin koko ajan oli myöskin tätä julkista, mutta myös tuli tämä maanalainen työväenliike sitten Pakinkylään. Ja tästä sitten useampikin luku käsittelee sitä. Mutta myöskin Suomen ja Neuvostoliiton rauhan ja ystävyyden seuraa, joka silloin välirauhan aikana perustettiin, johon liittyi siis satoja jäseniä Pakinkylästä ja Oulunkylästä. Et se oli siis todellinen niin kuin kansanliike paikallisesti. Ja täytyy taas vähän hypätä sivuun. Tämä esitys, joka me nähtiin ennen tätä meidän keskustelua, niin se oli aivan loistava. Se oli aivan todella hieno. Ja se käsitteli samaa aikaa kuin tämä mun kirja, että se oli niin kuin myöskin siinä tässä mielessä niin kuin tunnemielessä niin kuin vahva kokemus. Niin siellähän mainittiin tämä toiminta kuolemanrangaistusta vastaan. Eli se tulee myöskin esille tässä kirjassa. 35 alkaa Joo. Eli se oli kanssa Pakinkylässä, oli tilaisuuksia ja sitten kerättiin nimiä siihen adressiin. Ja niitä olen käynyt katsomassa tuolla eduskunnan arkistossa niitä Pakinkylän adressia. Ja kyllä siellä melkein koko kylä oli sitten nimensä siihen adressiin laittanut. Mutta suunnilleen tämmöinen rakenne, että ensin 20-lukua ja sitten päästään tähän aika lailla synkempään 30-lukuun. Tässä seuraillaan Pakinkylässä nimenomaan sitä vasemmistolaista työväenliikettä. Mitkä oli niitä tekijöitä, jotka siellä sen heräävän työväenliikkeen, siis uudelleen heräävän työväenliikkeen keskeiset henkilöt vetivät nimenomaan vasemmalle, jyrkemmälle linjalle kuin, sanotaan nyt, tannerilainen sosiaalidemokratia? Syitä oli. Kyllä. Mitkä sinä pitäisit siellä tärkeimpinä? Ja sehän on tietysti oleellinen kysymys oikeastaan koko tämän kirjankin kannalta ja se on niin kuin minua itseni myöskin suuresti kiinnostanut, että mikä johti siihen, että Pakinkylässä valittiin tämä työväenliikkeen vasen siipi ja erottiin todellakin SDP:stä. Ja ihan suoranaista sellaista, niin kuin että joku olisi kertonut tai muistellut tai kirjannut, että ihan minkä takia. Eli se pitää niin kuin oikeastaan lukea arkistoista ja vetää siitä arkistotiedosta johtopäätöksiä. Mutta mun mielestä niin kuin selkeästi, niin kuin ei pelkästään arkistotiedosta, vaan kyllähän sitä on kirjallisuuttakin olemassa. Ja muistitietoa Joo. Tähänkin taloon kerättynä. Joo, mutta oikeastaan muistitietoa oli hämmästyttävää vähän. Sitä mä niin kuin ihmettelin, että minkä takia Pakinkylästä on niin vähän muistitietoa. Niin kuin, mutta joka tapauksessa niin kyllä se yksi keskeinen syy on se ne yleiset syyt, mitkä johti siihen SDP:n perustamiseen. Eli oli olemassa SDP:n niin kuin oppositio, ja kun se hävisi suuntataistelun SDP:ssä, niin se perusti sitä SDP. Ja se suuri syy
mun käsittääkseni. Tämä on useita syitä varmaan, mutta se mikä varmasti Pakinkylässä näkyy, oli suhtautuminen siihen vuoden 18 työväenvallankumoukseen. Eli tämä uusi SDPn johto, niin sehän piti sitä koko hommaa virheenä, että näin ei olisi pitänyt ollenkaan tapahtua. Ja kun Pakinkylässä kuitenkin oli ollut vahva punakaarti ja oli maksettu tosi kova hinta siitä vallankumouksesta, eli 60 niin kuin kuoleman, 60 miestä tai nuorta miestä kuoli sen. Niin se oli niin kuin iso asia siellä ja mä luulen, että se, että he halusivat niin kuin vaalia tätä muistoa, he ei niin kuin hyväksynyt sitä, että se mitätöitiin. Niin se oli niin kuin tärkeä syy. Siihen ehkä liittyy vielä sitten se, että taisteluthan olivat asia erikseen sodan aikana silloin keväällä 18, mutta sitten se teloitukset, kuolemiset nälkään siellä leireillä, se sodan jälkeinen vaihe ja painostus ja ahdistamiset ja muut, nämä ehkä jättivät sitten sitä katkeruutta mieleen. Joo, ihan varmasti. Perhekunnittain. Joo, ja sitten se, miten kohdeltiin esimerkiksi punaleskiä, niin sehän on aika järkyttävää. Talvisota alkoi vasta muuttaa tilannetta. Joo. Eli näin se on, että se on niin kuin yksi, tämmöiset yleiset syyt, poliittiset syyt on varmaan yksi keskeinen syy, minkä takia Pakinkylässä valittiin tämä vasemmistosuuntaus. Mutta sitten tietysti on muitakin syitä ja yksi esimerkiksi on se, että Pakinkylän työväenyhdistys oli työväenyhdistystä Helsingin maalaiskunnasta ainoa, joka erosi SDPstä. Mutta kun Pakinkylä kokonaan suuntautui Helsinkiin, eli Helsingissä käytiin töissä ja Helsingissä taas tämä vasemmistosuuntauksen kannatus oli paljon suurempi, siis suhteellisesti kuin mitä Helsingin maalaiskunnassa. Eli mä luulen, että tämä työpaikkojen ja työtovereiden vasemmistolaisuus, niin se vaikutti ihan varmasti Pakinkylässä. Sitten Pakinkylä oli myöskin tämmöinen hyvin tiivis työväen yhteisö, jossa oltiin työväen talolla, että siellä niin kuin tämä naapurivaikutus oli varmaan aika suuri. Mutta sitten mä en haluaisi myöskään unohtaa niin kuin tämmöisten yksilöiden niin kuin vaikutusta. Mä nostan tässä esille Richard Ojalan, joka oli toiminut vuonna 18 työväenyhdistyksen puheenjohtajana. Ja hän oli mukana perustamassa tätä Suomen sosiaalistista työväenpuoluetta. Eli hänellä täytyi olla niin kuin selkeitä kontakteja niin kuin tähän vasemmistosuuntaukseen. Ja kun hän oli tämmöinen todella vaikuttaja yksilö täällä Pakinkylässä, niin hän ihan varmasti sitten vaikutti tähän tapaukseen. Se, että siis tästä sosiaalisesta työväenpuolesta sanotaan, että jotkut sanoo, että se oli kommunistien käsikassara, jotkut taas on sitä mieltä, että se yhteistyö kommunistien kanssa oli kiistatonta, mutta siis että kyllä se oli ihan itsenäinen puolue, mutta se, että mikä oli pakinkyläläisten suhde tässä vaiheessa, kun he erosivat SDPstä, niin kommunisteihin, niin sitä on niin kuin vähän vaikea sanoa, mutta toisaalta sehän on mielenkiintoinen asia, mitä ei aina välttämättä tuo ajatelleeksi, että SKP:n perusti sosiaalidemokraatit. Eli siis koko SDP:n vanha johto, kahta lukuun ottamatta, siirtyi Neuvosto-Venäjälle ja punakaartin johto. Ja hehän siellä perusti sen sitten kommunistipuolueen. Että mitkä sitten oli niin kuin nämä pakinkyläläisten suhteet, niin se ei ole ehkä välttämättä ihan kirkasta, mutta Emil Elo, joka oli kansanvaltuuskunnan liikenne- ja tiedotusministeri, niin hän asui Pakinkylässä. Hän ihan todella asui Pakinkylässä ja sitten kun hän siirtyi Neuvosto-Venäjän puolelle, niin hänen perheensä oli edelleen ja asui siellä Pakinkylässä ja hänen vaimonsa muun muassa ryhtyi työväenyhdistyksen aktiiviksi. Että tämmöisiä niin kuin kaikennäköisiä mielenkiintoisia asioita tulee, mutta niistä nyt ihan tämmöistä ihan varmaa kirjallista faktaa ei kaikista tietysti ole olemassa. Ammattiyhdistysliikkeen osalta esimerkiksi 20-luvulta tiedetään sitä, että SKP ja sosialistinen työväenliike niin kulkivat vähän niin kuin epätahtia. Ne ei olleet ihan niin tiivis kokonaisuus kuin ulkoapäin saattoi nähdä.
Joo. Mutta että paikalliseen yhteisöön ei välttämättä pääse kiinni ihan niin perusteellisesti. Joo, tämä on ihan varmasti totta. Ja sitten oikeastaan, jos niin kuin itse ajattelen tätä kirjan mahdollisia puutteita, niin ehkä se on niin kuin itseäni vähän harmittaa, että ei minulla ollut resursseja paneutua niin paljon tähän pakinkyläläisten toimintaan ammattiyhdistysliikkeessä, kun olisin ehkä toivonut. Koska Pakinkylän perheen isät olivat ammattityöläisiä ja he olivat erittäin järjestäytyneitä. Ja ihan Pakinkylässäkin oli pari ammattiosastoa. Silloin oli myöskin tämmöisiä, niin kuin, se oli yksi tapa järjestäytyä myöskin ammattiliittoon, että oli paikallisia osastoja, että oli kirvesmiehet ja sekatyömiehet, niin kuin, heillä oli Pakinkylässä omat ammattiosastoja. Varmaan suuri osa oli myöskin kaupungissa työpaikan ammattiosastoissa. Että sitä olisi tietysti ollut kauhean mielenkiintoistakin ehkä enemmän selvittää, mutta ei ollut kuitenkaan oikein resurssit riittänyt. Ja kyllä tätä tavallaan sivuja tuli ihan riittävästi tästä työstäkin, mikä oli mahdollista tehdä. Tuossa aikaisemmin toit esille sen uuden sukupolven, joka alkoi 20-luvulla tulla esille järjestöissä, niin aika pitkälti tuntuu myös siltä, että olet keskittynyt vähän niin kuin nuorisotoimintaan, nuorison koulutus, opiskelu, retkeily, kulttuuri, yhteistyöasioihin. Nuorten näkökulma ainakin minulle jäi tässä niin kuin oikeastaan päällimmäiseksi tästä kirjasta. Se on varmaan totta, mutta siinä on ehkä taustalla se, että kun puhuttiin näistä sukupolvikokemuksista, niin tämä punikit-sukupolvi, niin se itse asiassa jäi vähän taustalle siinä heti 20-luvun puolivälissä. Ja tämä uusi sukupolvi, eli nämä nuoret astu esille ja he otti vastuuta. Niin kuin itse asiassa niin kuin otti vastuuta työväenyhdistyksestä, totta kai nuorisojärjestöstä, mutta he myöskin lapsijärjestöön vetivät. Sitten oli tämä urheiluliike, että he olivat niin kuin joka puolella niin kuin aktiivisia. Ja sitten tietysti vähän lähteetkin vaikuttaa. Eli se oli mielenkiintoinen tapa, että nämä nuoriso kirjoitti ihan pääkaupungin lehtiin jatkuvasti raportteja siitä omasta toiminnasta, että mitä tehtiin. Ja siitä tuli hauskoja kirjoituksia lehtiin, niin ne on tietysti sitten tämmöiselle arkistotyöhön perustuvalle työlle niin kuin suuri lähde, että siellä on niin hauskoja juttuja, niin niitä piti sitten kirjata ylös ja tarjota muillekin luettavaksi. Tämä lähdepohjahan tässä on hämmästyttävänkin laaja ja olet harrastanut samaa mitä itsekin joissakin jutuissa, että nootissa on pikkusen rivejä enemmän ja pieni oma tarinansa myös siellä, henkilötietoja joistakin ihmisistä elämänvaiheista, jotka ei niin kuin varsinaiseen tähän tarinaan mahdu. Se on ihan hyvä tapa sinänsä. Mä itse olen harhautunut samalle tielle monet kerrat muulloinkin. Minua erityisesti kiinnosti sattumalta, olen sitä TSL-historiaa viime aikoina tutkinut, niin tämä sivistystoiminnan puoli. Sinulla on pikkusen toinen näkökulma kuin esimerkiksi Nestori Parkkarilla, joka kertoo omakohtaisia muistelmia ja kokemuksia 20-luvulta. Hän sanoi kirjassaan ihan suoraan, että se sivistystoiminta oli ainoastaan peitteenä siinä varsinaiselle poliittiselle toiminnalle. Itse et ainakaan ihan näin suoraan tätä tuo esille. No en tuo ihan suoraan, ehkä senkin takia, tai siis se historiahan oli se, eli siis silloin vuoden 19 aikaan niin Pakinkylän sosiaalidemokraattinen nuoriso-osasto oli olemassa ja aktiivinen. Mutta sitten koko järjestöhän lakkautettiin 23 muistaakseni, ja sitä kautta myöskin tämä Pakinkylän sosiaalidemokraattinen nuoriso-osasto. Sen jälkeen he sitten perustivat tämän sosialistisen nuorisoyhdistyksen Pakinkylään, joka sekin sitten 2-3 vuoden kuluttua jälleen lakkautettiin. Ja sen jälkeen he perusti tämän Pakinkylän sivistysseura Salama, joka oli osa tätä opintoyhdistysliikettä. Neuvonta-yhdistystä siis valtakunnalla, mutta se ei ole rekisteröity. Joo, ei.
koska se oli taas niin kuin tavallaan tämmöinen taktinen ratkaisu, Joo. että sitä ei rekisteröity sen takia, että niiden lakkauttaminen olisi tullut huomattavasti vaikeammaksi. Kun siihen mennessä nämä kaikki järjestöt oli lakkautettu sillä, että se emojärjestö lakkautettiin, ne automaattisesti kaikki myöskin ne paikalliset järjestöt tulivat lakkautetuiksi, mutta sitten sivistysyhdistysliikkeen, niillä ei ollut mitään keskusjärjestöjä, niin oikeuslaitoksen piti lakkauttaa ne jokainen yksitellen. Mutta sä oot varmaan oikeassa siinä, tai siis Parkkari on totta kai oikeassa. Hän on aikalaistodistaja ja totta kai se oli niin kuin poliittista toimintaa. Mutta jossain Pakinkylän tyyppisessä yhteisössä, niin se oli kokonaisvaltaista se oli kulttuuria ja opiskelua ja näytelmäseuraa ja urheilua ja ei se ollut kaikkia tansseja, jotka oli äärettömän tärkeitä varmasti esimerkiksi tämän parin muodostuksen kannalta. Että usein se puoliso löydettiin sieltä Pakinkylästä kyllä jälleen, niin se ei ollut niin yksinkertaista, että se olisi vaan ollut joku tämmöinen järjestöllinen, poliittinen niin kuin tarkoitus, vaan kyllä sillä oli semmoinen koko kylän niin kuin elämään vaikuttava niin kuin tarkoitus sillä toiminnalla. Olen täsmälleen samaa mieltä sinun kanssasi. Niin kuin tuosta näytelmästäkin niin voi päätellä, niin mikään asia ei ole niin yksinkertainen kuin se päältäpäin niin kuin näyttää. Nämä sisältää niin kuin monennäköisiä asioita. Joka tapauksessa Pakinkylän nuoret olivat myöskin EK:n etsivien tarkkailevan katseen alla ja löytyi ilmiantajia, jotka soluttautuvat porukkaan ja raportoivat. Ja tässä tulee minusta tämän kirjan yksi ansio myös esille. Harvinaisen laajasti olet pystynyt hyödyntämään näitä raportteja. Monennäköisiä kertomuksia, kuvauksia, myöskin siitä arkisesta elämästä, mutta tietenkin ehkä jollain tavalla värittyneitä. Tämä antaa hyvin monipuolisen ja täytyy sanoa jossain määrin kyllä vähän niin kuin pelottavankin kuvan. Että miten meitä tarkkaillaan, ehkä tänäkin päivänä. Kyllä. Mutta silloin se oli ihan toista. Kyllä. Siis oikeastaan antaakseni teille jonkinnäköisen niin kuin mielikuvan tästä suuruusluokasta, niin Pakinkylässä oli karkeasti ottaen noin 1000 asukasta 20-luvulla, joista puolet oli lapsia ja nuoria, eli jäi noin 500 perhettä, jossa oli siis noin 250 miestä ja 250 naista. Tämä on niin kuin se suuruusluokka. Niin 90 pakinkyläläistä oli EK:n niin kuin tarkkailun alaisena sillä tavalla, että heistä on olemassa niin sanottu tämmöinen henkilökortti ja sen lisäksi 30 pakinkyläläistä heistä on tämmöinen henkilömappi, josta on niin kuin paljon enemmän vielä aineistoa. Mainitset tuhansia sivuja muistaakseni jossain kohdassa. Kyllä, joo, mutta tämä, että 120 henkeä oli. Ja sitten sen lisäksi oli tietysti, että heistä syntyi niin kuin varmaan satoja ja tuhansia sivuja. Sen lisäksi oli ihan viralliset tiedottajat, niin kuin poliisi ja muut, jotka jatkuvasti raportoi etsivälle keskuspoliisille. Ja sitten oli nämä ilmiantajat tai tiedottajat. Eli se oli niin kuin uskomattoman niin kuin laajaa se tiedottaminen. Ja sitten siellä oli todellakin, sä mainitsit nämä ilmiantajat soluttajärjestöihin, mutta esimerkiksi tämä kommunistisen nuorisoliiton solut, siellä ei alun perin ollut niin kuin etsivän keskuspoliisin tiedottajaa tai ilmiantajaa, mutta sitten kun se paljastui ne solut, niin sitten etsivä keskuspoliisi onnistui 2 heistä niin kuin värväämään tämmöisiksi tiedottajiksi. Niin sitten, ja ne sai tosi pahaa jälkeä aikaiseksi nimenomaan Helsingin tässä vasemmistolaisessa maanalaisessa nuorisoliikkeessä. Tähän liittyy monennäköisiä ongelmia ja yhtä sivua jo tuossa alkulauseessa henkilöiden nimien esille tuominen. Vaikka siellä on varmaan väki vaihtunut Pakinkylästä Itä-Pakilaan mentäessä, niin saattaa olla samoja sukuja tai sukulaisia täällä Suomessa. Kuinka arvaa nostaa jotakin nimiä ehkä arkaluontoisesti esille? Sä oot tehnyt omat ratkaisusi tässä. Mä tein semmoisen ratkaisun, että semmoiset nimet, jotka on ollut niin kuin
julkisissa asiakirjoissa aikaisemmin esillä. Niin ne nyt oli ihan suruttalle laittanut tänne. Mutta siellä on aika paljon näitä tällaisia huolestuneita kansalaisia, jotka ilmoittaa jotain omasta naapuristaan, niin heitä en ole kyllä viitsinyt niin kuin nimetä henkilöinä, että omaan rouva tai herra tai jotain muuta vastaavaa, koska niin kuin mainitsit, niin siellä on edelleen näiden sukujen paljonkin jälkeläisiä asuu Pakilassa, niin katsoin, että se ei ollut tarkoituksenmukaista ja sitten myöskin ne köyhän apua saavien perheiden nimet, niin olen myöskin jättänyt sitten mainitsematta. Joo, se on varmaan viisas ratkaisu, jota muidenkin kannattaa noudattaa. Tulee mieleen myöskin, sanotaan nyt viivan toiselta puolelta, esimerkiksi Lapua-liikkeen erinäköiset tuhotyöt ja muut, joita erinäköisiä henkilöitä on tuomittukin ja nimet näkynyt lehdissä, niin heidän nimiään näkyy myöskin näissä historiakirjoissa. Mutta siellä on myöskin näitä tämmöisiä tuntematon miesjoukko tunkeutuu sinne, ammuskeli ja muuta tällaista. Ei kaikkia nimiä nosteta esille, vaikka ne tiedettäisiinkin. Vaikeita aikoja tuossa on kyllä eletty. Mutta tosiaan lähdemateriaali sinulla on vankka ja perusteellinen ja sanotaan näin alalla jonkun aikaa toimineena, niin voin todeta, että se on vaatinut melkoisen työn tämä kokonaisuus kyllä. Kyllä, ja sitä varmaan täytyy pitää tämmöisestä arkistotyöstä, jotta jaksaa tällaista työtä tehdä, mutta se nyt sattuu olemaan niin, että minä taas pidän sitä tosi paljon, ja sitten kun sitä pitää, niin se on kyllä antoisaakin. Mutta just se vaatii sitä, että puhuttiin näistä etsivän keskuspoliisin raporteista, niin mä oon käynyt ne kaikki näiden vuosien ilmoituskirjat niin kuin läpi. Mä oon selannut ne, koska sieltä löytyy sit aina joku uusi otsikko ja sitten se etsitään se varsinainen asiakirja. Että kyllä mä oon päiviä varmaan käyttänyt ihan pelkästään näiden luetteloiden läpikäymiseen, jotta mä löytäisin mielenkiintoista aineistoa tästä paikasta ja tästä ajasta. Yksi asia tässä aika rientää, mutta että loppupuolella 30-luvulla niin yksi asia minua rupesi varsinkin näinä aikoina entistä enemmän niin kuin vaivaamaan ja ehkä jollain tavalla kauhistuttamaankin näiden sanotaan toivorikkaiden nuorten elämässä ja pyrkimyksissä ja poliittisissa pyrkimyksissä. 30-lukuhan ei ollut kyllä oikein miellyttävä aika esimerkiksi niille SKP:n jäsenille, jotka Neuvostoliittoon olivat joko menneet vapaaehtoisesti tai heidät oli työnnetty sinne. Kerrot tässä kirjassa loppuvaiheessa kanssa, että kovin moni sieltä ei hengissä tullut takaisin enää uudelleen SKP:n toimintaa aloittamaan. Niin mitä näistä tiedettiin silloin esimerkiksi Pakin kylässä 30-luvulla? Jotain oli siellä näistä näytösoikeudenkäynneistäkin jotainkin tietoa, mutta näkyykö se sitten näissä tapahtumissa, henkilökuvauksissa, kirjeenvaihdossa, lehtikirjoituksissa? Joo, olet ihan oikeassa, että se, että oli kommunisti 30-luvulla, suomalainen kommunisti, ei se ollut helppoa täällä, mutta ei se ollut siellä Neuvostoliitossakaan. Eli tosiaan niin kuin yllättävän, tosi moni pakinkyläläinenkin tai heihin suhteessa ollut ihminen niin menehtyi Stalinin vainoissa. Ja täällä taas Suomen puolella niin turvasäilö oli paikka niille kommunisteille, jotka tunnettiin ja tiedettiin. Että se oli kyllä synkkää aikaa ja yksi semmoinen oikeastaan motiivi tälle, joka niin lisäsi sitä mun motiivia kirjoittaa tätä kirjaa, oli se, että mä luulen, että tieto tällä hetkellä tästä 30-luvun Suomesta, niin se alkaa niin vähän hämärtyä. Että ei välttämättä aina niin uudet sukupolvet ei niin tiedä, eli että minkälaisia oikeuden ja ihmisoikeuden ja loukkauksia Suomessa tehtiin. Ja mielipiteistään joutui vankilaan ja turvasäilöön tai ammutuksikin peräti jotkut. Eli et mun mielestä se oli niin kuin yksi motiivi tehdä tätä kirjaa, että kertoa, että millaista se 30-luku Suomessa oli. Lapuan liikkeineen ja sen vaikutuksesta Suomen lainsäädäntöön. Tuossa näytelmässäkin oli joitakin sellaisia vuorosanoja 30-luvulta,
jotka oli melkein kun otettu IKL:n kannattajien ja sosiaalidemokraattien välisestä keskustelusta eduskunnassa. Siellä ne on litteroituna kaikki. Kansallismielisyyden puutteesta suutettiin esimerkiksi sivistystyötä tekeviä sosiaalidemokraatteja. Ja se oli, kielenkäyttö oli aika kovaa ja rankkaa ja olet varmaan ihan oikeassa siinä, että ihan kaikkea tätä on meidän vaikea enää ymmärtää. Varsinkin seuraavien sukupolvien on vaikea ymmärtää sitä, miten kovaa se on ollut kulkea pimeillä kaduilla, kyläteillä tuolla jonnekin opintokerron kokoukseen peläten koko ajan, että turpiin tulee. Tai vähintäänkin pelotellaan tai estetään työhön menoa ja muuta tällaista. Se on kuitenkin parin sukupolven takana ainoastaan nämä ajat. Siinä mielessä olet nostanut hyvin esille, mutta tosiaan ei ollut helppoa, kun siellä Onnelassa, rajan toisella puolella, niin kävi kalpaten myöskin kyllä. Se tulee sulla hyvin tässä loppupuolella esille. Semmoiset lukukokemukset mulle tuosta loppuvaiheesta tuli, että pikkusen niin kuin harmitti niiden toivorikkaiden, ihanteellisten nuorten kanssa, miten heille kävi huonosti. Näin on, mutta just mä oon yrittänyt tässä kirjassa saada sitä just tänne niiden aikalaisten niin kuin omaa ääntä kuuluviin ja miten he koki ja miten he näki tämän asian. Ja tietysti mä lopetan tähän vuoteen 1944, jolloin kuitenkin sitten se varmaan se elämäkin alkoi olla niin kuin valosampaa siellä Pakin kylässäkin, joka silloin tosiaan 1946 sitten jo virallisesti sai sen nimen Pakkila. Kyllä, ja silloin alkoi jälleen rakennus ja nykyinen omakotiaikakausi sai uuden alkunsa ja siitä sitten eletäänkin taas jo nykypäiviin. Siellä on monia liikuttavia, hyviä kirjeitä, lähetetty tutuille tovereille, kuvattu tapahtumia ja tunnelmia ja muita. Niitä oli miellyttävää lukea, mutta samalla koko ajan, nyt kun tiedämme mitä tapahtuu, niin joku ahdistus siinä lukiessa kävi mielessä. Mutta kuten sanottu, niin suosittelen tätä kirjaa ja tämän ehkä täydennyksenä tai toisinpäin, niin Helsingin maalaiskunnan historia kertoo myöskin osittain samoista asioista, mutta siinä ei olla kylätasolla, vaan ehkä laajemmin kunnalliselämän tasolla. Niin näitä molempia lukiessa varmasti muutamakin viikonloppu voisi mennä oikein mukavasti tutustuen sinne entisen liitosalueen asioihin. Mä olen itse jo toiselta rannalta, eli viimeiset 45 plus vuotta asunut siellä Pukinmäen puolella. Joki on siinä välissäkin. Mä muutama päivä sitten kävin Pakilan puolella lenkillä, kyllä siellä Joenrannassa ja muuta. Sauvat oli, ei vielä suksia. Mutta joka tapauksessa niin samoja asioita siellä tavallaan sen vanhan kansan keskuudessa liikkuu. Ja uskon, että jonkun verran vielä näitä Pakinkylän vanhoja tovereita siellä teilläkin liikkuu ja kertoo. Kannattaa jututtaa. Tosiaan minusta me ollaan ajassa ilmeisesti ihan riittävällä perusteellisuudella käyty läpi mielenkiintoinen kirja. Kiitos sinulle suuresta ponnistuksesta. Nyt seuraava vaihe ja vaikeus jää kaikille lukijoille. Lainatkaa kirja kirjastosta tai ostakaa täältä, eiköhän se löydy. Kiitokset kaikille mielenkiinnosta. Kiitos. Hyvät kuvat myös. Joo, kuvathan on kirjan kuvitusta sitten. Kiitos. Joo. Nopeasti ja onneksi oli kello tuossa. Näin päivänä vaikka lukussa kerran tullut tässä. Joo, kiitos. Joo.